Täällä ihmiset joulupäivän vietossa, vaikka ei nyt varsinainen ranta-aika olekaan. Vai mitä se on New Yorkki? Niinpä nuo ovat. Ja ihan ottavat aurinkoa. Siinäkin. Smumppaa veitään. Hyi, minkälaista jengiä. No niin, nyt on tultu tänne. Mikäs tää oli? Capopino. Täällä on tämmönen huvivenesatama. Aika hienoja veneitä. On. Ja joulupäivä. Niin. Ei huono. Tuolla on aallonmurtaja, mutta ei tajata lähteä nyt sinne kävelemään. Minä menen baariin. Odotellaan jouluvieraita illaksi. No niin, nyt tultiin tänne baariin. Voilà. Siinähän tulee meille juomit. Gracias. No? Näyttääkö hyvältä? Aika huurteiset. Ja lämmintä on. Niin, matka jatkuu. Alkaa olla näitä Senegalin poikia vähän liikaa myymässä rantalla Rolexia. Ei oikein viihytty tuossa baarissa. Olisikohan tässä Andy Beachillä vähän parempi palvelu? Tuossahan nyt on tukikohta ainoiden rantarolexikauppoja. Nyt lähdetäänkin Maku Beachille. Jarkki! Ei oo niin kiire. Monumento Natural. Tuolla kaukana näkyy Marbellan vuoret. Mikäs tämä olikaan Jarkki tämä? Torre Lardones. Elikkä tää on joku torni. Torre Lardones. Joo, ihan sama. Mutta hyvä on kävellä täällä kyllä näitä. No on kyllä hyvät sillä. Jostain syystä notkuu. Johtuukohan meidän elopainosta? Ei todellakaan. Ei varmasti. No niin, nyt on tultu jo takaisin tänne yläkertaan asunnolle ja ihan semmonen 5 kilometrin lenkki tuli tehtyä. Tosi hyvä keli on ja aurinko paistaa ja on lämmintä. Semmonen retki oli meillä tänään. Heippa!